Keskellä vaan me kaksi ja meidän jalat kiepessä. Sitten jotain radikaalia, otin taskuta UV-maali ja rupesit ilmaa pistaamaan. Mä nostin oikeen käden ja sitten vasemman ja Lalle alkoi twistaamaan. Tanssi mun kanssa, tanssi tiukemmin niin kuin Pulp Fictionissa, mutta hurjemmin mä oon oman Southshore. Tää liike on levoton, mutta outoon. Tanssin sun kanssa vielä seuraavan niin kuin Greaseissä, mut sit mä katoan, mä oon Olivia Southshore. Tää levo on levoton, mutta outoon. Tanssi mun kanssa, tanssi tiukemmin niin kuin Pulp Fictionissa, mutta hurjemmin mä oon oma Southshore. Tää liike on levoton, mutta outoon. Tanssin sun kanssa vielä seuraavan niin kuin Greaseissä, mut sit mä katoan, mä oon Olivia Southshore. Tää elämä on levoton, mutta outoon. Tanssi mun kanssa, tanssi tiukemmin niin kuin Pulp Fictionissa, mutta hurjemmin mä oon Iskelmän aamuklubi. Puuttuva sana. Ja nythän se on se aika, että ruvetaan pikkuhiljaa räpläämään niitä puhelimia. Ei kuitenkaan autoratissa, vaan siellä käytetään handsfreetä. Ja sitten osallistutaan kilpailuun. Kerrotaan, että mikä sana se on töötetty tästä Jarppi Leppälän, Dudson Jarppinakin tunnetun kaverin puheesta piiloon. Se kertoo siitä, että elää yli sukupolvien. Ja me ollaan autettu sen verran, että se ei ole Danny eikä Rambo. Ei, eikä lapamato. Ei. Joo. Mutta tää nyt auttaa jo niin paljon, että nyt varmaan sitä odotellaan Nyt heti sitten oikeaa vastausta. tästä eteenpäin ei mitään muuta autetakaan. Kerro sinä meille, mikä sana sieltä on töötetty piiloon. 020366800 on oikea numero kertoa se. Iskelmän aamuklubi. Puuttuva sana. Soita nyt 020 366 800. Aamuklubi täällä, kukapa siellä? No Korkeasalon Taina, morjesta. No Tainalle huomenta. Huomenta. Mikä pörinä on Tainalla tänä aamuna? No ihan hyvä eläkkeellä ollessa, niin mikäs tässä? No niin. No ei, se on justiin näin. Sen kun pyörii ympyrää vaan ja miettii, että missä mun villasukat on. Niistä kotoa niitä villasukkia. Niin. No vaikka niinkin, joo kyllä. Sillä tavalla ei tarvitse miettiä, missä ne on, kun ne on koko aika siinä käsillä. Ja aina jos ei löydy, niin heti kudonpa uudet. Niin, kyllä. Mutta kuules Taina, nyt villasukat sikseen ja kerro meille oikea vastaus. No enpä tiedä oikeasta, mutta mä veikkaan musiikki. Se on veikkauksien joukossa, mutta se ei ollut nyt kyllä oikea. Hyvä avaus. Kiitoksia. Moi Moro, moro. moi. Sitten moi. Reipasta meininkiä. Täältäkin varmaan löytyy kukapa siellä. No Outi, huomenta. Huomenta Outi. Huomenta Outi. Mikäs on Outin maanantai-aamun agenda? Kato, kun meinasin hypätä tämän viikon yli tosta kokonaan. Ihan Hupsis. kun töissä ollaan. Mhm. Ihan tällainen agenda. Ja mitä sä siellä töissä teet? Töitä. No niin. Aha, Tää jossain vähän mystisessä. salaisuuksien Niin. kauppamien. Olen Nimenomaan. täällä. Eihän siellä vaan ole Miss Moneypenny. Niin. No melkein. No niin. No, Ihan just melkein. näin. Niin. Supon toimistolta soitetaan. Mutta kerro Outi meille oikea vastaus. kutsutaan. Ai kutsutaan Niin. välillä Miss Joo, Moneypennyksi. No niin. Aivan mahtavaa. Voi vitsi. No Mutta- nyt Outi. Sittenhän sulla on Veikataan tietoa, mikä on iskelmää. Veikkaat iskelmää. Hyvin veikattu, No Outi. näin. Siellä on joku Kyllä. sun salaisista agenteista, jota sinä työllistät, niin se on ollut No urkkimassa nämä Tempon tiedot. tietenkin. James Just Bond näin. tietenkin, totta kai. Niin. Joo, siis lause kuuluu kokonaisena näin.
Se kertoo siitä, että iskelmä elää yli sukupolvien. Hyvin sanottu Jarppi ja hyvin sanottu Outi. Sä oot ensimmäinen Kyllä. finalisti. Hyvä, Kiitos. hyvä. Perjantaina arvotaan sitten ja pidetään sullekin peukkuja. Pidetään. Hienoa, kiitos Outi. Moi moi. Noin. Moikka! Iskelmän aamuklubi. Puuttuva sana. Jälleen huomenna. Ois Ja pitänyt tässä kysyä. on Skyfari muuten, joka esiintyy Iskelmäkaavassa. Niin. Mitä olisi pitänyt kysyä? No sitä, että jos hän on Miss Moneypenny, että jääkö se aina se lakki siihen naulukkoon, kun se agentti tulee sisään, niin kuin Bondi aina Totta kai se heittää. jää. Ettei me päiväisiin autilla, että noukkii aina sitä hattua, kun agentit käy. Okei, no hyvä tietää. Nykymaailmassa niin vähän käytetään semmoista borsaliinoa. enää mulle kuulu, mutta oisit voinut ottaa edes pari kuukautta. Et näyttäisit löysit sä vast mun Kuka niitä jälkeen. pipoja jaksaa sieltä lattialta kerää? En tiedä miten käärmeet lisääntyy, mut kai te jonkun